Drop that shit. Se tuot siihen lisää vaan, noin niinku ihan omasta halusta. Perkele vittu kun mä työnnän ne tähän. Almannin tiellä on jätepiste, siellä otetaan puutarhajätettä vastaan. Ei oteta tähän aikaan. Ole ihmisten ajoissa liikkeellä. Viititkö ottaa vielä noin risut, mitkä toit tohon nyt Perkele tullessas? kun tekis mieli ampua, saatana. Aha, ai tekis. Onks sulla ase? Haista vittu! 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 Haista vittu! Haista vittu! Luukku auki ja risut kyytiin. Tule kyrpä! Haista vittu! Kyrpä! Haista vittu! Tule kyrpä! Haista vittu! Haista vittu! Haista vittu! Luukku auki ja risut kyytiin. Sinä viet tuon kasan, minkä se toit. No kuule kyrpä! Haista vittu! Kuule kyrpä! Haista vittu! Näetkö ystävällisesti noin risut tuon? Kyllä, mut älä leiki kovista! Sinä viet tuon kasan, minkä se toit. Oi vittu! No, Oi vittu mitä se on ison kasan tuonut siihen jo sitten. Perkele! Täs! Minkä takia se puhut noin epäkohteliasta? No kun sä oot kyrpä!